ensiksi ne työnnetään ulos. Eli toisin sanoen, me voidaan käyttää niitä palveluja tarvittaessa. Nykyään startupin infrastruktuuri, se on ihan uskomatonta, mitä viidessä vuodessa on tapahtunut digitaalisesta bisneskäytöstä. Kaikki palaset lähestulkoon on ostettavissa palasina ilman isoja ennakointeja. Ja niitä voi vuokrata, toisin sanoen. Sitten palaan tuohon riskiturvallisuuden. Systeemi yli esineet tai objektit. Tällä tarkoitetaan sitä, että ne voittavat yritykset ja alustat tulee rakentamaan tällaisia monien tuotteiden perheitä, jotka toimii yhteen. Tämä on itse asiassa avainkysymys, jos ajatellaan tätä Internet of Things-aluetta, että mikä on se systeemi, jonka kaikki nämä laitteet menee. Tällä hetkellähän luodaan, että tuossa on uusi lamppu, joka on yhteydessä internettiin. Tuossa on uusi musiikkisoitin, joka on yhteydessä internettiin. Jokaisella on oma applikaatio. Mitkään niistä ei puhu keskenään. Niin tavallaan mikä näiden sähköfirma on? Mä tarvitaan nyt kirjaimellisesti sitä sähköä, vaan se, että kuka hallinnoi sitä konnektiviteettia, niin tulee olla merkittävä. Ja silloin pitää ajatella systeemiä. Kaikkien niiden esineiden ympärillä. Miten nämä uudet esineet puhuu jo olemassa oleviin palveluihin?